Jesta, tässä käydään nyt tää huoli läpi. Tää on eka peli, mä en rekordannut tätä, niin mä selitän tässä samalla tän meidän gameplan. Elikkä tarkoituksena saada kanjonin sauttipuoli ja sitten toi luola haltuun. Mä menen yleensä luolaan ja kun Juikeli kleimaa sitten tän vasemman puolen ton ekan talon tästä päin katottu. Siellä on tällä hetkellä jotain kakkujakin, josta saa 80 shieldia ilmatteeksi. Mutta tästä tuli ekas pelissä 4 tiimin kona, niin me vaan tuplattiin tää luola ja dipattiin pois instana vaan tästä. Tässä on hyvä, jos sä saat dronet tähän kanjoniin, niin sitten voit ampua dronetta tosta kanjonista, niin saat visittipullot, sitten voit vaan dippaa suoraan tänne Shogunin väliin tänne näin, pelaa vaan sitten endi. Ja sitten yleensä me mennään hakemaan raudat, tässä on toi metallihomma, niin siitä saa sit raudat. Ja mitä mä voin nyt sanoa, mitä tulee kaikkiin Zone-pulleihin sun muihin, niin ne on sit vaan omien näkemyksiä, että ne ei välttämättä pidäisi paikkaansa. Ne on vaan, mä vedän mututuntumalla ne suurimmaksi osaksi kaikki Zone-pullit sun muut. Kyllä siinä joku idea sinänsä on, mutta voi käydä sit vähän tarkemmin myöhemmin läpi. Käytännössä jos haluu plaseen vaan Div 2 syvin, niin ei tässä, mitä mä ainakin huomannut niinku elon suhteen, että jos se niinkö pääsee ekassa pelissä vaan mahdollisimman hyvälle plaselle ja sit seuraavassa decent plasella, niin sit saat haijelossa ja sä saat loppupelit unstackkejä. Et jos sä kuset ekat 3 peliä, niin sit se käytännössä vaan kuset sun koko loppukupi. Tässä me oltiin Isämbles, niin mä vaan kallasin, että kiijataan toi tuolla pärillä nopeammin näin ton äijä. Yes. Sitten tuli Shoguniin. Siis pelattiin vaan full deadside. Ja käytännössä jos sä näet, että jokainen zone pullaa sauttiin, niin sit joku 7-9 zones tulee todennäköisesti kans pullaa sauttiin tässä. Mutta tässä on kans se, että jos se pullaa niinkö tässä se nyt koko ajan pullaa souttiin, niin se tulee sitten jossain kohtaa pullaa niinku max norti, että jossain kutossonella, niin jos se pullaa koko ajan sauttiin, niin ei sun kannata niinku oottaa täällä, että sä pullat mukaan sen kutossonenkin, että kutonen varmaan menee sitten jonnekin tonne päin. Mä en nyt muista mitä tässä pelissä tarkalleen käy. Tässä me oltiin Hemo Shambles, mutta me saatiin nää 2 podyä, niin sen jälkeen me pystyttiin full chillaamaan. Oli tää ekaksi peliksi semi-unstacki sinänsä. Esim tässä me nyt nähdään, elikkä se oli pullannut tänne koko, sä näet et se zone niinku pullasi tänne souttiin koko ajan maxia. Niin sitten jossain kohtaa se vaihtaa just päinvastoin, että se vetää maksit nortti, mikä tässä nyt tapahtui. Ja sitten jossain kohtaa se taas vetää maksit takaisin souttiin. Et se on vähän, tää on vähän outo, mutta mun mielestä se menee jotenkin tolleen. Nyt mä vaan halusin mennä tässä deadsidelle, koska mä oletin, että tässä olisi ollut niinku, että kaikki olisi tällä puolella. Niin sit mä halusin vaan mennä tälle puolelle zone. Tää oli mennä Stormissa äsken. Sit vaan yleensä kaikki puolikkaat tuossa deadsidella, niin pystyy instaroteen vaan kävelle. Ja kannattaa välttää sitä fysiikua, jos sä vetät sitä zero gravity hyppyä, niin sit siinä vaan sillain sä saatat just omiin muroihin vai sit tulee servo beamista sit silloin just kun hyppäät silloin. Käppi surke, niin ei tarvitse tehdä mitään tässä. Mennään vaan endi. Säästää kaikki hiilit mitä vaan. Joo, tosiaan se eka peli on kyllä kaikista tärkein käytännössä koko pumpissa. Taas ollaan deadsidella, tässä voi lähteä vain instana juokse, koska tälle ei pitäisi olla ketään. Tää on riivarmattu just hyvin matkalla. Tässä mä poppasin ton fiisin, mut sit mä älysin, ettei oo mitään järkeä hyppiä, jos tossa hyppii, niin tossa vaan tulee full beamista.
Tässä on hyvä kans, jos sulla on endissä vaittiin, niin olisi tosi hyvä, jos pystyis vaan mennä Stormin kautta käytännössä. Tässä vihu meni full mun boxiin, se vaan hyppäsi ja me saatiin taas ilmanen refresh. Jostain sitä replay ei näytä sitä. Tässä Kalla on superpädi. Se on hyvä, että jos te menette vaan molemmat tuohon keskelle tailiin, niin se on nopea tehdä sitten. Sitten vaan venaatte, että zone avautuu kunnolla ja sitten vaan menee alas. Peruskauralla. Käytännössä nyrkkisääntönä on se, että jos zone on just poppaamassa, niin ei kannattais lähteä fighttaamaan ja sit just näille vikoilla zoneilla on just hemo tärkeetä, että pre-poppaa sen fisin, koska jos se lähtee, jos te näette, että se menee vuoren päälle, niin sitten pitää olla ekoina, ketkä lähtee niinku eleveittaamaan ja sillain, että voitte mahdollisesti suffikeittaa sen vihun plus, että teitä ei voi sellainen suffikeittaa siihen zonen reunaan. Tässä nyt tää pullaa vuorizone, niin tää on kans hyvä ottaa niinku reunan, haitti oli tietenkin jo niinku toisella puolella, tää on sillä vähän huono, mutta se ei käytännössä haittaa. Mutta ottaa ton zonen reunan, niin sitä voi vähän säästää bildejä sille, että tarvitse se ei niin välttämättä joka kerta, jokaiselle puolelle. Tästä tosiaan toi menee edelleen vuorelle, niin tässä on niinku pakko päästä high layeri. Sit just niinkö, mä tykkään tehdä täällä 10 zonella sillä, että mä niinkö buildaan valmiiksi, kun se niinkö tänne niinku vielä eteenpäin, että jos se niinkö menisikin vieläkin eteenpäin, niin sit me ollaan niinku muita tiimiä niinku paljon edellä. Mut jos se menee backiin, niin ei sillä ole mitään väliä, me muut sillataan. Tässä nyt meni back ja sit me vaan snadisti dropataan, mutta ei kuitenkaan liikaa, koska se nyt pullaa takaisin vuorelle, niin sit me taas kustaa vaan rote. Joo, ja jengi vaan kyseli enemmän noista roteihin liittyen, niin en mä tiedä oikeastaan muuta kuin, että pyrkii early rote, jos on mahdollista, ja oikeesti kannattaa välttää sitä superpäräämistä ainakin tässä metassa, ellei muut oikeesti aio vetää sitä. Jos on vähänkin niinku unstack peli, niin silloin sut todennäköisesti vaan tullaan ampua siihen ilmaan. Ja tällä hetkellä kun itse ainakin tykkään pelaa vaan Sentinelaria ja sitten jos Juikelillekin on sama, niin sit pystyy ottaa medkittejä, koska tässä nyt Juikeli pystyy Sekura helpon top 2 sillä, että se vaan menee pelaa Stormierli. Medarit on tosi hyvä. Ja käytännössä siis Canyoni sen takia, koska kaikki koinit on käytännössä, no täällä keskimapissa ja niinku Eastissä päin, ja nää yleensä lähtee niinku sitten Norttiin bunkkereille sun muille, niin täällä Southissa ei oo koskaan koinitiimejä, eli ne on yleensä huonompia tiimejä, ketä täällä Southissa on, plus että ainakin mitä mä oon itse huomannut, niin täällä ei oo niinku hirveemmin enää tiimejä sitten ekan 2 zonen jälkeen, niin täältä saa niinku scrapit lootattu ja käppi matchit sun muut farmattu täältä, ja sitten täältä saa vaan niinkö sä voit pelata tässä rauhassa sen midcamen kokonaan ja sit sä vältät sen tylsän fighttaamisen. Jos menet tämän kaikki tuotteet, niin sit käytännössä mulla on aina käppituotteet. Ihan sama mikä endi se on. Ja joo, ei kai tässä muuta. Tossa loput sit tulee vaan meikan povista noin matsit. Ja tää oli just opettavainen video, niin mä oon leikannut noita yllättävän vähän noissa endeissä, että sillai, jos kiinnostaa katsoa noin rotet sillain tarkemmin, että mitä mä kallaan tai mitä siinä tapahtuu, niin se on sitten niin se on helppo katsoa tosta videosta, että tää on aika pitkä video sinänsä. Jes. Tulee suoraan meitä päin nyt. Mä en oo ihan sulla. Näet sä? Tulee suoraan tähän. Joo, näen. Voisi biimatta. Mä oon tässä takaa.
Mä Se- ammu vaan. Yksi OP! Nice, Ei. nice. Vittu hyvä, me saatiin fisi. Ja paddy. Mutta on joku koinitiimi. En mä tiedä, tuolla on ainakin koinitiimi. Ja lähtiks ne tosta edestä jo? Kyllä halutaan pärättää. Mut mä taas mietin, että pääsisikö tässä vähän matkaa normaalisti. Mennään tähän eteen Kyllä varmaan. Tummu. Vasemmalla on seinä auki, varo. Joo. Ne meni tohon ne tyypit. Mä en tiedä, ne ehkä meni pidemmällekin, mutta ainakin tohon. Joo, kun tässä on nyt, jos Vihu on oikeesti tossa Shiningin vuorella, tai tossa vittun Tritkelle, me halutaan kans siihen, mut siinä voi lähteä vittuusti jengiä jo. Tuu tähän päälle. Tästä saa sit pädättä. Ok, mennään vaan instana. Erittää vaan toi kone tosta päältä. Tuu keskelle. Erittää vaan se kone. No, sä oot erittänyt. Joo. Vittu, oisko tähän? Ei me kyllä haluta suurta. Ei me kyllä. Ei kun se on Stormis. Niin jo. Joo. Ei me tarvii buildaa sitten. Varo tuota toista vaan. Mä tiedän näkeeks ne meitä. Mä klaidaan taas suoraan. Joo. Mä näytät sen luuttikin. Tai ainakaan klaidaan muita, eikä ne klaidaan ne alapuolella. Joo. No ei ehkä vieläkään joo, no Ei ammuta, koska tää on nyt Joo, etu. joo. Me ei tarvita surkea, tää on etu meille. Hypättää tänne ja juostaan toi vaan. Okei. Niin sillä lailla on jätki. Suoraan tasalla. Mutta ei se ehkä haittaa. Toivottavasti. Ja me kuolettaa sitä loppuu tää sekki. Ei. Takaa tulee tiimi. Jep. Investoi vaan buildeen heti, jos rupee ahistaa. Joo, no ne on ihan niinku meskiin. Joo, mennään. Mä jään tähän. Mä kuttaan tää. Me halutaan tää reuna tästä. Joo. Pädäs. Katsotaan vaan ilmaa jengiä, jos super pädäis tästä. On valmiina, me voitais mennä instana vaan sit. Jos vaan pystyy. Mä pre-poppaan vesi. Joo. Okei, nice. Se menee. menee, jep, jos me investoitais paddy, me voitais vaan full committaa haitti. Meillä lähtee vähän, vaikka näitä muilla on kyllä sama idea mennä tonne. Ei, mut kun toi avautuu, tiiäksä, ihan vitun myöhään. Joo. Niin, meillä on se, että Käväs Stormi tai jotkut muut hakee ton meiltä. Menee ennen meitä. mut kun jos vittu minikunikin haluu ja sit minikuni vaan päättää grieffata, niin meillä menee vittu niinku 400 hardia vaan noin vaan. Ihan totta joo. Kyllä mä sanoisin, että me pelataan tosta. Kyllä mä sanon, että me pelataan. Meillä on molemmille kitit. Tehdään se sama taktiikka, sit sä edittaat sen koneen vai ja mä pleissaan meidän alapuolelle se. Okei. Joo. Tähän nyt tuu jotkut perseelle mene päälle. Ei. Toi menee kyllä rikki toi, kun tätä riikko. Toi rakennetaan porto. Juu. Sinne meni jo. Fuck. Okei, klaidataan alas instana tohon noin vaan. Okei. Joo. Mä menen suoraan tonne. Vasemmalle. Onko sulla viikeä? On. Tarvitsis Full pullattiin backi. Tää voi... Tefittämästä tonne. Saaks se? Lainaa. Se meidän päällä alkaa soolo. Joo. Pitäisikö meidän vaan niinku full tarpata tosta, aivan tosta Edgeltä käytännössä? Tai jos menee tosta sen kielekkeen alapuolelle, tiedätkö, ja sit siitä tarppais. Joo. Rikon ton ihan varmuuden vuoksi. Tää surkeevi. Ei, yhden pitää kuolla, että kokonaan lähtee surke. Ammu päälle lähtee. Niin, mä vedän vähän fisi. Vedä vaan piki, ei saa haittaa, ei toi haittaa yhtään. Mennään tonne vasemmalle reunalle. Okei, tuu. Joo. Varo noit reileisit.
Tää on hyvä, tuu mun. Sä tipuit alas. Ei hyvä. No full tarppaan tän vaan. Rambo kattoo. Rambo kanssa lattea joku minigun. Tarvitsis kovaa? Mä oon 303. Jes. 3,5. Jes. Rikoppaan pisi. Kotona maassa. Pysyt vaan mus. Varo kattoo. Kyllä halutaan mereen kohta. Loukii vaan. Vaan paselaita meille. Yes. Kato tossa loukkaris. Full openis tossa koko ajan. Nyt minikunataan. Tossa rotee. Arena tuolta menee puolta. Meidän yläpuolelta tuli karo. Mä oon nyt 2-0-0. Joo. Joo. Ja mulla on 3,5. Okei. Mä pre-poppaan pisi. Meidän pitää mennä sit tosta vasemmalle ylös. Vasemmalle ylös pitääk mennä. Joo. Mä leveittan. Joo. Mä sanon, että me pelataan meidän matchit nollille. Ja sit vaan koitetaan pelaa boksia. Yhdessä. Nyt tonne puut. Jes. Tuossa vanhat bildit. Ei me kyllä hyödytä sit niistä mitään. Me alta mennä. Poppaan pisi nyt. Voi vataa. Joo, ei se. Mennään vasemmalle. Jes, mä asus. Mä tää vähän. Yes. Joo. Aloin yhdellä kiinni. Koko 5. Joo. Rambo mennä. Tuolas Max Lokkari. Päät se muuhun. Tuoneta. Noin menee kaikki varattua vittu minikani. Mulla ei mitään. Otti mun paljon vaan. Taas. Mä ehkä viimeinen, läksä selkä auki. Okei, mä menen katsomaan. Onko se siellä kuilussa siis? Kräkki ykkönen tuossa olla. Okei. 30 laittia. Joo, voitais kiavaa se. Voitin vetispillä aseen. Mä hyppään tän vähän reunasta. 30 fightti. Tuossa on meitkämpä. Kyllä vähän vitun reikäinen tilanne, kun ammuta takas seinää vaan. Tää oli oikein paloi. 30 laittia. Jäi. Nice. Joo, mennään se friendi kanssa. Tossa. N. Y. T. Nyt. Räkki. 30 laittia. 30 laittia. Jäi. Nice. Nyt alko. Pelleen. No meillä on superpäri, jäädään tähän. Joo. Onks sul pigi? Ei. Pakko kyllä käyttää tätä vähän se, kun jos me vedetään superpäri. Kyllä voitais mennä. Koita vaan uida vittu. Jos nää päästäis vähän matkaa. On tossa. Joo mä tiiän, mut vittu että on kyllä tyhmiä. Nyt näkyy. Joo, järvä tähän. Tää on sen verran lähellä, että laitan tänne oikein vahvat connect pointit. Nois. Lähtikö ne tosta päältä tohon oikealle päin? Lähti joo. Lähdetään mekin, tuu. Koska tässä on zipline. Pääses ylös. Ei meidän tarvi kyllä käyttää sitä, mä vaan rakennan tästä. Joo. Yes. Max Deadsidella vaan. Sparrelitkin. 3 barrelia tässä. Ei se tarvi. No joo. Mä nyt tuun tähän kuitenkin. Spare superbäri. No badi. Vedetään lowbäri vaan tästä nyt hetkellisesti. Meni suoraan tuohon meidän eteen se äskeinen tiimi, jotka holdas meitä.
silloin. Joo. Nää on kaikki 1 OP. Ne jäi tohon. Joo. Ja ne on alueelta. Eikö on? Eikö laukeeta ne oikealle louki? Niin aukeekin. Mä en saa luottaa sitä riskiä, että meidät muhotaan tosta vuoden päältä. Mä jo mietin, että me oltiin Beloville, mä olin sellainen, että mitä vittua. Joo. Okei, tuu. Mä kuitenkin tänne taakse, ettei tuu muhata. No. Jostain ilman fysi. Pelataan full matchille. Tuu. Blokkaa selkä vaan. Tarvittais. Onks sulla mine? On koos. Okei. Mä otin medmisti. Ei meitä kukaan. Mentiin vaan niin ennakkoon, ei täällä ollut ketään vielä. Käytännössä me vähän haluat... Meidän alapuolella on kyllä joku. Niin mäkin kuulin. Nois, se menee ylöspäin. Ei tule haittia tässä kellään, että pitäis olla se ihan porota. Mä oon nyt kuuntele, mä oon 5-2-4. On 4,5. Mä annan sulle perin. Joo. Meidän pitää lähteä nopeasti tässä. Erittäin vaan. Meinataan vaan. Tuolla on niin paljon muitakin ilmassa. Mä vaan vedän ympyrää, ettei mua ruveta ampumaan. Klaadaan tästä alas, tuu. Mä jää ihan vitun korkealle, kun pääsis vaan ottaa sen seinävärä. Asus. Mä oon alhaalla. Päästkö ylös? Pääst muhun. Tuu vaan mun. Joo. Meni vähän metalle. Ei haittaa. Ainakin lailos. Tuo vois tuplapumppa. Ei ne meni liian Mulla ei pitkälle. oo vaan vittu rello. Okei. Heitä metallia jos sulla on. Jos mä eleveittaan sit. Tulee mene vuorelle. Mä vaan full tarppaa. Ota kovat tästä, mä tän kaiken kamat. Mulla on 4 nostamalla. Yes. Spisil vapo. Voit sä poppaa pisi? Mä en oo kukaan. Mulla on misti. Poppamme kivi. Ei. Joo. Sun pies. Joo. Heitä puuta mulle. Snadisti. Ota se tossa noin. Yes. Käytä vaan puuta tässä rotellaan, niin sä voit käyttää sitä rikki. Tällaisia. Laita mulla sinun suoraan jätti. Tuu. Tuu mun. Toimii niinkään. Mä vedän vähän fishia meihin. Joo. Käytä vaan sitä kokonaan. Joo. Tuu mun. Mä oon sulla. Tomun vikat kavatta. Mulla 100 puuta aina. Tos. Mä editän Mä saan yhden hardiboksin sit vielä. Katsotaan. Kuolempaa. Pre-poppaa fisi. Keskitytään nyt ruteen vaan. Joo. Mulla on 3 kittiä. Okei, me voidaan... Mene tonne. Onko pelataan kitti? Heitä kitti mulle. Koita lähteä liikkuu täältä oikeat. Paljon sulla matchia? Pitäisikö me mennä vaan superpäriin nyt? 140. Onks täällä haittii? Ei oo haittii. Superpärätään vaan, fuck tää. Mä poppaan toisen kitin, sulla voi sun pitää vaan päädä. Ei oo haittii ollenkaan tällä hetkellä. Joo, mä oon sun. Käytännössä. Kostuttaa. No ei tiedä meistä. Me mentäis... Oot sä ready?
Mennäänkö päälle? N. Joo. Y. Mä menen. Tänään se kriafota. Mä menen nyt, joo. Mä menin jo. Mä laitti. Mulla on hait. Hoppaa mistiin vaan. Odotaan köykkä. Onks sulla kitti vielä? Ei oo. Okei. Hoppaan tätä, et me ei kuole palli. Joo. Mulla ei sit enää mitään vai. Joo. Ei mullakaan. Mä Sä poppanen voit lähteä alas, sä voit lähteä jo alas. Onko heitä match jos sulla on? Joo. No meni jo. Mulla oli 8 palava. Joo ei saa. Blokkaan näitä. 150 sekuntia haitte. 100. Jäi. 100 taas. Mun pitää lataa. Mä meet. Mä tuun sunkaan. Ei oo mitään, mä 60 HP kanssa. Mä meinen. Joo. 130! Ei, ykkönen toinen. Ei ehtinyt. Tapoin 2. Täällä on 300 pissi. En mä kerkeä. Ai tässä on tää Vittu nice! peli. No. Nice. Voidaan mennä. Mennään. Ja päästään täältä. Kato vaan tohon päälle, jos noin piikka. Sillä vaan puulla. Perästä. Tuo niitä päälle. Joo. Ja Katsotaan peli. Varo ettei nää sun. koitetaan päästä tähän päälle vai sitten paustetaan tähän. Kato onks tässä mitään brikkiä. Tässä on brikkiikin. Rikottaa brikki nopee. Teen tähän, että näkee enemmän. Mä vaan pre-poppaan sit viisi, niin voidaan mennä full fronttiin sitten. Joo. Joutuu vetää vitusti sitä headu-spämmiä, jos se tossa. Pause. Suoraan samaan aikaan. Yks minä. Aa sulla. Kuten 3 kittiä, 2 mini, 2 piikin. Joo. Sitten mennään taimingilla noin tipahtina ja et. Tekee samaa taktiikkaa mitä meni. Ihan oletettavissa. Ei me hyödytä mitään, että me mennään nyt tohon buildattaa suuret boksit. No ei tuo enää surkea tässä pelissä. No, kiinnostaa, että onks tuolla vasemmalla nää tiimi. Ok, tuu mennä. Mä en vitun puuhun jumi. Chill. Tässä voi vetää käytännössä. Voit mennä. Vittu mitä rettuja. Tää tiedä pitäisikö tässä vetää Fisi Hyperi? Onko se liian riski? Vois kyllä olla. Vaikka tuolla kyllä aika korkealla yhdet. Mut ne kyllä kattoo kaikkia muita kun ne rotaa tuolta alhaalta tyyli. Toi hait. Ei me voida. Pysy mus vaan. Tulapi. Tosi. Ui vittu, mä oon täällä alhaalla. Full loukkaris, tuu muu, pääse muu. Okei. Joo, mä oon sulla. Yes. Mitä me Hilava. Mulla on 1 pigi vielä ja 5 pullos. Ei 3-5 Mulla on pullos. 3 kittiä ja 1 mini. Joo. Mä vaan juostaan tätä paskaa. Spämmätään vaan spacea, okei. Joo. Full hyvä mulla. Nice. Mä repin täällä, kato mua. Joo. Alla. No body. Joo, mä skoroin yli vaan. Nopee. Joo. Jes, mä oon käppi kaikki. Ei tarvitaan likit mitään. Tuu vaan valmiiksi. Flip-oppaa sit lisää. Varo takaa, ettei tuu boksi. Joo. Full pulla väkki, okei? Tuu, pysyt mus vaan nyt. Varo sen vielä. Jep. Ylähän jos mä ikinä. Voidaan vaan full tarppaa tää vaan. Meillä on käppipalat. Pysyt vaan mus. Onks meillä vaittii? Onks mä tankkaas? 3 kittiä. Kato tää! No mentti oikein. Fuck tää. Mä vaan full tarppaa. Mulla on 3,5. Joo, heitä vaan metallit. Varo päältä. Joo, ei mene topsei. Tuu kyykys läpi. Nopee. Mulla on kitit edelleen. Joo. Pelataan kaikki matchit, sä voit pelaa kitit.
Valmius tää eleveittaantuu. Mä annan sun vähän lisää. Mä oon käppipuu. Tuu. Jes. Alkaa varmaan Toppaan piki. Tää on meidän villi tossa. Pidämme tää. Joo. Tää on meidän tarve. Tää on vittu hyvä leijeri. Full box! Se on vaan tekee. Ei ole kyllä mitään. On 200 puuta vielä. Joo. Varma. Mikä toppi tää? Top 6. Kato alas, tumu. Tuli soolo tähän ihan meidän viereen. Tässä kato, tässä on soolo. Sulla on full tuotteet vissiin. Mihin se menee? Mä en näe. Mitä? Mä pulaan takaisin. En mäkään näe. Menee tonne. Punaisella. Me alla. Mennään. Pääse se muun. Jos... Seinällä on duo. Mä juoksen läpi. Tänne. Mä pelaan Palkit. Joo. Top 3. Vittu nice! Minien tilalle sitten. Se on laijina kyllä. Mä katsoin, että ne vittu oli roteamassa, niillä on siinä boksit. Nyt ne meni. No, en tiedä tarviks ampua välttämättä. Annoitte vaan nyt mennä rauhassa. Varo, yläpuolella. Joo. Pos. Superman. Varoitus saattaa pikkakonesta. Joo. Näköjään pommii Niiko Nilve. Niinku ihan vitun rauhassa. No, ampuu mua vittu jalkoihin, niinkö nice. Nice! Nice. Man. Nice. Joo. Tää vähän sekoittaa griaffaa muita, niin sitten buildaa meille siihen tietä. Mä päältä menen nyt. Joo, nyt on meidän vuoro. Tuu. Varo päältä. Mä vaan buildaa. Onks menee? Joo. Ja tuossa on minigunin suoraan. Okei. Nice, vittu mä oon hyvä. On vaan suhuja valmis terefe. Mä en rikkonut buildia tosta nyt ei oo, että päästään helposti läpi. Otetaan seinätä. Alkaa swingaa kattoo varo. Pääsit sä muuhun? Kauni. Joo, mä oon. Alin nyt. Kyllä. Tuonne on vittu repe. Varo. Vittu lähellä. Mä vaan tarppaan valmiiksi tonne eteenkin päin. Jos se pullaa sinne, niin me ollaan full hyvissä. Tarvis jotain. Mä oon 3,5. 0,5. Mä oon 5-0-4 pol. Varo vasenna. Varo. Tuut pois. Pois. Vaikka meidän seinä. Ja mulla on metallit käppi. Yes. No, tähän suuntaan. Koutuu. Mä kyllä näkin itse vielä.
Tulemassa, menee ylhäältä. Mä pääsin tosi hyvin. Mä oon aika high layerissa. Joo, mä otan tulossa. Venään saa tässä. Joo, asus. Mulla ei oo mitään yhtään kovaa enää. Käytän selkällä. Koko, mulla on 170 hardia. Sä voit kuulla vähän jälkeen. Koko, tuu. Mä menen loukkariin vaan. Mä oon kolmista pois. Joo. Päät takattaa. Tää liikkuu. Ei tarvikään. Onko tää ei mennä tässä? Tää on valmiin. Niillä on vittu. Mä annan sulle nikkiä tietysti. Kolme tästä. Tässä mun superpärä. Sä oot kyllä läkki tietysti. Superpärä. Vaan pala. Top 11. Top 10. Pari soolo. Ignis warning. Jättiäkö hyvä kohta, mistä päädät? Voi. Vittu kun niillä on. Mä menen alas nyt tässä. Vittu grieffaa tossa toisiaan tossa sivessä. Mä oon sitä aika heikko. Nämä vaan. Poppa se kitti nyt sinne. Mulla on vielä 2 ylimääräistä. Toppaan. Nyt. No. En vittu ne tuli jostain tähän päin. Kannattaa ammu. Tossa olisi kyllä toi... Mä vetin kyllä low-perin tosta No. ylhäältä. Kaikki vittu full ammutaan täällä vaan ilmaa. Tulee ole ihan vitun No vaikea. seköhän täältä alhaalta. Kai me tästä alhaalta tuu. Mä kerään sprintin tästä fulliin nyt. Joo. Katso suoraan edestä. Joo, mä tiedän. Ennen kuin suoraan tot. Nice! Nice. Tulee tältä takat. Mene päädäs. 30 fightti. 30 fightti. Onks sit? Vittu. Se kuoli tän. Tiputan tää aina. Joo. Se on siellä vieläkin. Se on siellä vieläkin siellä. Ei. Onko mä mitään mennä? Tuu tää. Ei vittu saatana. Chilla. Joo. Mä oon kato olla. Vittu, Tuolla. se- Tuu mun. Tule boksi, varo! Mä hakee. Tee taakse tilaa. Takana tilaa vitusti. Takana vitusti tilaa. Ja mä chillaan. Tuu edelleen. Mä tulen edelleen. Tuu. Tää vittu. Olis mennyt niin paljon. Okei, no mulla meni aika vitusti. Ne revitti toinen. Nämä on Jep. erittäin kovat. Voidaan katsoa noita. Kato, tuu, mu. Joo. Varo oikein. Joo, vedetään looperi tää vaan. Kyllä rotata. Looperi tästä. 5 pitää kuolla. Mä slide hyppää. Tässä olisi soolo tässä. Mä kutoffasin tää. Siila. Joo, popataan pikit eka. Tässä olisi soolo tässä puussa, vois vaan tuplapumppaa tän boksiin, okei? Oot sä ready? Tästä Joo. oikeat puolet, tuu. On. Joo. Se on siinä metallissa. Tässä, kato, N, T, nyt. Mä ollaan. Mä en oo siinä. Joo. Kyllä. Nyt tarvitaan Tää on suuria. vittu tuolta sekaspäin. Vedä kiinni. Joo. Tää vaan päästään alueelle. Vittu. Ylemmäs. Soolo mun vieressä. Tässä, kato. Tässä näin. Vittu, mulla on veloa vielä. Tuu muu. Jäi. Kato, podi. Mulla on. Sain podi.
Sain pisin. Sain läysiäkin. Mä oon käppi puol. Onko mä pumppaan fisiin nyt? Joo, erittää tää oikein. Jes tuu. Okei, mä tuun. Mä hyppään tänne fullille. Okei, joo mä. Tuu ylemmäs. Sun pitää tulla ylemmäs. Mulla on läysiä. Joo, mä tuun. 300 poot. Katsotaan. Varo. Meidän seinä. Joo, päästä mun. Sori. Kato tää, solo! Ei oo solo. Onks hardi? Ei oo. Pelataan vaan max placementtia nyt. Joo. Mä en pääse koneesta. Solo! Hei! Tuu. Ei, oikeelle! Vasen. Mä oon ihan tupalla. Joo, hyvä. Onks hardi? Onks mitään hardia? Ei oo. Okei. On 300 poot. Voidaan mennä sit tonne. Fightti! Se on ehkä soul haittis. Ei näe ketään. Viima. Saadaan haitti tyyli. Joo, mä kleemaan haitti. Se on varmasti yksi. Se pitää hyppää ihan kohta hyppää. Nyt, jäi. Pidä vaan haitti. Piima vaan kaikki. Paljon sulla on puuta? Ne pitää panna meidän alalla. Plus 2. Ammo näitä. Mä käyn connectaa nopee. Nolla pala. Ota ihan kaikki. Joo. Oi. Jäi. As. Noi tulee tästä tornista. Jep, niin tulee. Holdataan se. Joo. Visinellä vaitti, jäi. Ykkönen, 130. Tippu. Mä oon loukkarissa. Yksi ope! Nois! Äkkikue, päästäänkö? On se puun takaa ehkä. Noniin. Kyllä mä ton. Mä seinällä vaan. Peräkkä. 4 laitteet. Nois. Oli soolo. Joo. Nyt jos viho on fiksu, mä olin just sanomassa, jos viho on fiksu, niin alkaa oikeesti vittu choppaamaan meitä. Meillä on tässä pädiä valmiin. Mä ehkä... Jos koitetaan pelata tosta pädistä, mikä tuolla vuoren päällä on. Täällä superpärillä sit. Vittu kun repee nyt. Dieselä pullaan noin. Nice. Olisi ihan kiva kyllä. Jep. 3 jengiä. Toivottavasti ne alkaa vielä ampua. Kattakaa vaan se vittu vuori. Sul menee. Ei, pitää siellä likalla. Anna mulla enää vittu 2 likalla ja 2 kittiä. Vedän mä toisenkin. Ei tarvi vielä. Halutaan tää highlayeri low. Ei, tää pitäis pulla backiin kyllä seuraavalla, tai sitä seuraavalla. Vaikka lowberi tai jotain niinkö. Ei. Tuu muuhun Nää tulee kyllä pumppailee meitä. Tuu vasemmalta ja päältä. Niin mennään siis tästä näin vaan. Tästä pitäis päästä kyllä. Nää meni tästä. Pääset sä slaida. Pauseen tähän vaan. Periaatteessahan tää nyt siis voi vetää nyt low padilla. Tässä pitäis. Vedetään high layeria, että saadaan. Upoks! 30 posti. Satana. Vittu. 43 pumppu päähän. Lakki. Tuppa vittuun sieltä. Joo. Vedetään se. Vedetään high padi. Voidaan vaan glidella alas.
Otaks ei me kyllä haittiin, että voidaan ottaa. Tuu tähän johonkin. Voit ottaa tosta kiinni tosta. Tästä. Joo. On nyt mun pitää. Tää tulee olemaan brutaalirotaset. Tai kun ei, tää ei mene ylöspäin vielä. Tuolla on kyllä yläosa, mutta ei. Sulla pädii vielä. Ei oo enää. Voidaan kyllä koittaa mennä vihuin boksista, jos niillä olisi pärisi jossain. Periaatteessa kun me mennään tätä vuorta pitkin vaan, niin meidän pitäis olla safe. Paitsi toi ei oo kyllä hyvä. Mä slaidaan tästä alas. Joo. Mä tarviin sun sielikalla. Oliks vielä? Okei. Tuo kuoli. Tuu. Joo. Sulla varpaat. Mä sain visi. Mut pudotti. Ja mä ajan maata. Tuossa on minei. Ai ei sitä väliä. Maata. Tuu vaan muu, mä oon käppi kaikki. Joo, ja maata. Tuossa on, mene. Joo, ihan sama. Mä oon, tuu. Vasa. Maata sulla edes. Joo, tuu muu. Joo, sulla. Mä vaan pre-poppaan sit viisi. Mulla on vittuna hyvät matchit. Haluat sä pikin kantaa? Ihan sama. Ei mulla. Mulla olisi piikin meinaa kantaa. Ei tarvi mennä vielä. Katsotaan vaan biiviä. Jos menee eloville niin. Crack. Toi soolo tossa. Viimataan heti. Oli kaikki. Oi me tarvitais surkea. Visa nyt. Mennään oikealle. Tässä mun. Älä vettä. Ota mun metä nyt yli. Okei. Roni 5-0. Joo. Hakkaa. Mulla olisi tuplat tässä. Katso tää. Joo, mä Jos tulee tästä. Kato. Sitä vaan yli. Body vaan. Varmaan siinä ylhäällä vielä ylempää. Joo, ihan sama. Ei. Visa. Tää on. Pyst vaan mus. Mä loukkarivalta. Varasta takaa. Toinen valmius. Mä fisamet. Jatkuu vaan. Kato tää, taakse, tässä Varattu toista. Mennään sitten oikein. Jep, mä fisaan. Ei. Nice. Mä saan käppi kootin, ei mitään muuta oikein. Tuu. Varattu. Joo, mä oon claimaan tilaa. Mulla on vaitti. Onks hardi? Heitä hardit jos sulla. 20. Joo, mä tää laattaa. Mulla on vaan scrapit vittu. Joo, ei saa. Mä rikon tän puun tästä. Mulla on 4 ponnolla nolla. Joo. Koitan katsoa etsiä tästä tuppista olla meidän alta. Kyllä. Tässä on tuplapumppu tää! Meidän pitää mennä alueen. Se pullaa koko ajan määksi. Otetaan... Tuu, pysyt vaan musta. Mä oon sun vähän ylempää. Kato tää! Seinä. Silloin. Sulla, mikä on. Joo, mä vedän lisää uudelleen. Voidaanko pelata kitit? Onko sulla kitti? Joo. Heitä. Pelataan kitti. Mä menen tästä vähän haistele. Mä menen tänne ylös. Ei mä tuu vaan se nyt. Tuu vaan se. Niin oikein. Ei. Pääse muuhun. Mulla on nolla palat. Mä hold chillais päät muu. Mä alan. Jäi. Mulla on louke. Mulla on käppipalat. Mä späppään. Ui vittu mun boksissa. Mitä vittua mä teen? Top 3 mulla. Top 2. Nää tulee pies. Nice. Vittu nice. Vittu mä burgeroin tossa sendissä. Nice.